pieni pikku hei. Kahvia mailla. Hän oli kävellyt tekemään. Ota isompi mailla. Se on musta hyvä. He oli kuitenkin ollut. Silmiinkin he oli yrittänyt katsoa ja mä en ollut ollenkaan. Ei ollut Annakaan kyllä. Tosi reilu haastaa nuoret. Oli jo kova päiväinen. Oli kiirinen yleisö. Kulmalla oli vielä. Tämä on paikka. Ei. Kaikki aina sanoo. Joo. Ei mitään kiire. Sekin oli väärä. Piti sanoa. Vähän korkeasti. Niin kuin se tarttis tulla. Joo, hyvä. Siihen. No. Siitä pääsee. Oliko se 12 piste joo? Ei tää ihan. 8 vasta. 8 joo. Aika hyvin me. Täällä on hyvin. On se niinku. Joo, nyt se menee. Häirinnästä yksi juoksu. Okei. Oli pakko vaihtaa. Hullu kyllä. Oi vittu. Kentällä vaan. Ei ollut pesä. Et sä pitäis olla. Sori, toi mun. Eikö sä oo pesä? Ei. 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 Tälläkin puolella. Onko se lava lyönyt jo? Ei. No niin, nyt saat selvittää sittenkin. Kyllä ruotsalainen. Täytyy mun osuuden syöttää. Tästä muuten yksi viiva puuttuu. Sata on tullut aika semmoinen Kaariolassa laitinen. Kohta kiinnu tulee. Lähe Olli. Lähe. No, Jalava! hei. Ei kun siellä on. Ei mennyt. Oli juoksu. Kolpaan, mä voin mihinkään. Kakkonen valmiina. Venho kattelee vaan kun muut juoksee. Lentohuone karmassa siihen. Pitäis kiinni. Tosta muuten paha lähtee. Vähän niinku pakko. Osuu tai ei. Sä juokset näin. Niin pitää juoksia. Tosta lyödään päähän. Sä ootte mikä pikajuoksija. Marko ei katso oikeesti heittää kirjoitus pään. Ei kakkosella. Bravo, kakkosen. Jalava kolmosella. Älä meni. No jos sit taas näin paljon. Telinen maa. Riippuu.